Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Hyvin menee. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Menee. 26, 27, Aero. 28, Ei tulee. Hienoa. Vielä. 5 menee. 31, Hienoa. Loppuun asti vaan. Mennään vaan. Hyvin happea sinne nyt. On niistä. Vielä menee 3. Hyvä. Kaikki peliin. Vielä 1.